Nyt saat kuulla kertomuksen Maija Poppasesta ja voit itse seurata sitä kirjastasi. Kun kuulet tämän äänen. Kun kuulet tuon äänen, tiedät, että sinun on aika kääntää lehteä. Ja nyt aloitamme. Hei kaikki! Minä olen Perttu. Ja taidan olla varsinainen joka paikan höylä. Teen mitä lystään. Myyn leijoja, nuohan savupiippuja tai maalaan kuvia jalkakäytäville. Tänään olenkin sitten katusoittaja. Lontoo on tosi upea tähän aikaan vuodesta. Lähtekää mukaan! No, tässä sitä nyt ollaan. Kirsikkatiellä. Ja tuolla on numero 17, jossa asuu pankin perhe. Jokin aika sitten heille sattui jotain hyvin merkillistä. Se oli kyllä mahtava juttu. Minäpä kerron teille, kuinka kaikki oikein tapahtui. Herra pankki työskenteli nimittäin kaiket päivät pankissa. Ja rouva pankin aika puolestaan meni kokouksiin ja sen sellaisiin. Niinpä heidän lapsillaan Annalla ja Mikolla piti olla lastenhoitaja. Lapsilla oli ollut jo monta hoitajaa ja viimeisin oli juuri lähtenyt. Hän oli erotessaan ilmoittanut herra ja rouva pankille, että joku muu saisi huolehtia noista kakaroista. Eivät Anna ja Mikko oikeasti ilkeitä olleet, mutta lastenhoitaja oli käsittänyt heidät väärin. Hän luuli, että lapset olivat karanneet, kun he olivat menneet leijaa lennättämään. Poliisikonstaapeli, joka toi lapset kotiin, yritti selittää asiaa lastenhoitajalle, mutta tämä kieltäytyi kuuntelemasta. Nyt oli siis herra ja rouva pankin taas löydettävä uusi lastenhoitaja. Sanomalehteen olisi laitettava ilmoitus, jossa haettaisiin lujaluonteista ja järkevää henkilöä. Annalla ja Mikolla oli tietysti aivan oma käsityksensä siitä, minkälaisen hoitajan he haluaisivat. Ja isänsä auttaakseen he kirjoittivat ilmoituksen hänen puolestaan. Etsitään lastenhoitajaa. Henkilön on oltava iloinen ja rusoposkinen sekä leikittävä mielellään kaikenlaisia leikkejä. Kun herra pankki näki lasten ilmoituksen, oli se hänen mielestään pelkkää hölynpölyä. Hän repi sen, heitti palaset takkaan ja kirjoitti ilmoituksen itse. Mutta myöhään yöllä tunkeutui kummallinen tuulen pyörre pankkien savupiippuun ja kiiletti sitten paperinpalat öiselle taivaalle. Annan ja Mikon noustessa seuraavana aamuna he näkivät ikkunastaan pitkän jonon lastenhoitajia. Se ulottui aina kulman taakse. Lastenhoitajat olivat tulleet ilmoituksen johdosta herra pankin haastateltaviksi. Ja kyllä he olivatkin lujaluonteisen ja järkevän näköisiä, ei tietoakaan rusoposkista. Anna tuijotti lastenhoitajia aivan tyrmistyneen. Katso nyt, Mikko. Nuohan eivät ole lainkaan sellaisia kuin me etsimme. Mutta juuri samassa nousi idästä tuuli. Pitkin kirsikkatietä puhalsi itätuuli voimistuen voimistumistaan, kunnes se lopulta sieppasi kaikki nuo lujaluonteiset ja järkevät lastenhoitajat mukaansa ja lennätti heidät tipotiehensä. Ennen kuin herra pankki edes tiesi, että he olivat tulleet, olivat he jo menneet. Anna ja Mikko katselivat iloissaan lastenhuoneen ikkunasta. Silloin joku lähestyi heitä itätuulen tuomana. Tuo joku viiteli mustan sateenvarjon varassa. Katso, Mikko, se on hän, lastenhoitajamme, ja hänellä on rusoposketkin. Rusoposkinen henkilö laskeutui pankkien talon portaille. Viipymättä hän marssi sisälle ja sanoi: herra pankki, olen uusi lastenhoitajanne. Ja ennen kuin herra pankki edes kunnolla käsitti, mitä oli tapahtunut, uusi lastenhoitaja liukui kaidetta pitkin ylös ja lastenhuoneeseen. Hän riisui takkinsa ja hattunsa. Nimeni on Maija Poppanen. No lapset, aloitetaanpa sellaisella leikillä kuin lastenhuone kuntoon. Annan mielestä se ei kuulostanut oikein hyvältä. Onko se ihan varmasti leikki? Se riippuu aivan siitä, kuinka asian näkee. Katsos! Lääkkeen päälle sä sokeria tiputappas vaan, niin saat lääkkeen maistumaan. Lääkkeen päälle sä sokeria tiputappas vaan, sä tiputappas vaan ja tiputappas taas. Lääkkeen päälle sä
sokeria tiputappas vaan, niin saat lääkkeen maistumaan. On joka homman varmaankin yks makupala pantukin, ja kun sä löydät sen, työ hauska on. Se mikä tehdä täytyy nyt, sä varmaan yllätyt. Se on, se helppoahan on. Lääkkeen päälle sä sokeria tiputappas vaan, sä tiputappas vaan ja tiputappas taas. Lääkkeen päälle sä sokeria tiputappas vaan, niin saat lääkkeen maistumaan. Maija Poppanen napsautti sormiaan ja kyllä, lastenhuone kuntoon oli leikki. Mutta millainen leikki? Lelut menivät itse laatikoihinsa, vuoteet sijasivat itse itsensä ja vaatteet lennähtivät itse naulakkoon. Lapset olivat innoissaan. Maija Poppanen, sinä olet ihmeellinen. Tietysti. Ja nyt nukkumaan. Huomenna teemme retken puistoon. Seuraavana päivänä olin päättänyt olla taiteilija. Olin juuri piirtämässä liidulla kuvia jalkakäytävälle, kun ylös vilkaistessani huomasin Maija Poppasen ja lapset. Teillä on onnea, lapset! Elämänne on nyt täynnä taikaa. Miten muuten olisi taika tai pari, Maija Poppanen? No, mikäpä siinä, jos niin haluatte. Asettukaa kaikki riviin ja hypätkää! Yhtäkkiä olimme yhden katukäytävälle piirtämäni kuvan sisällä. Sen, joka esitti Timonia. Ajoimme kaikki karusellissa ja sitten Maija Poppanen ohjasi hevosensa pois siitä. Meidän hevosemme seurasivat. Liityimme mukaan ketun metsästykseen ja sitten osallistuimme ratsastuskilpailuihin. Voi kuinka meillä oli hauskaa. Illalla, kun Maija Poppanen oli laittamassa lapsia nukkumaan, oli Annalla hänelle pyyntö. Voi Maija Poppanen, meillä on ollut ihana päivä. Lupaathan, että et koskaan jätä meitä. Sellaisia lupauksia tehdään ja rikotaan aivan liian helposti. Mutta minä olen täällä siihen asti, kun tuulen suunta muuttuu. Nukkukaahan nyt. Huomenna menettekin retkelle isänne kanssa, hänen työpaikalleen pankkiin. Anna ja Mikko olivat ihmeissään. Ihanko totta? Isä ei ole koskaan aikaisemmin ottanut meitä mukaansa minnekään. Itse asiassa herra pankki ei ollut kovinkaan tyytyväinen Maija Poppaseen, kun hän oli kuullut lasten seikkailusta. Kuulkaahan nyt, Maija Poppanen. Kyllä lasten retkien pitää olla ennen kaikkea opettavaisia ja hyödyllisiä. Maija Poppanen oli samaa mieltä. Ymmärrän hyvin, mitä tarkoitatte, herra pankki. Huomenna lapset lähtevät teidän mukaanne. Varhain seuraavana aamuna lapset lähtivät kohti pankkia isänsä kanssa. Mikko oli ottanut mukaansa muutaman kolikon voidakseen ostaa linnun ruokaa. Mutta herra pankki ei ottanut ajatusta kuuleviin korviinsa. Rahat täytyy panna pankkiin. Siellä ne kasvavat korkoa. Anna ne minulle. Hetkessä retki isän kanssa menetti kaiken hauskuutensa. Ja lapset irrottivat otteensa hänen kädestään. He juoksivat karkuun ja eksyivät. Oli hyvä, että he törmäsivät minuun. Sinä päivänä olin päättänyt olla nuohooja. Lapset olivat onnellisia, kun he näkivät minut. Mutta vieläkin he olivat poissa tolaltaan. Voi Perttu, isä yritti ottaa Mikon rahat. Hän ei vältä meistä lainkaan. Sellaiset puheet minä lopetin heti alkuunsa. Isänne rakastaa teitä hyvin paljon. Mutta minä kyllä säälin häntä. Siellä hän vain istuu kaiket päivät kylmässä ja tunteettomassa pankissa, eikä hänellä ole seuranaan kuin rahaa. Nyt Anna ja Mikko ymmärsivät, kuinka asianlaita todella oli. He päättivät pyytää anteeksi. Tulkaa mukaani, tänään onkin teidän savupiippunne vuoro. Vien teidät kotiin. Mutta ennen kuin ehdin edes aloittaa pankkien savupiipun nuohaamista, oli Maija Poppasella taas yllätys tarjottavanaan. Silmän räpäyksessä hän oli loihtinut meidät kaikki savupiipun kautta katolle. Katselimme yli Lontoon kattojen. Mikä kaunis näkymä. Ja ketkä sen näkevät? Vain linnut, tähdet ja nuohoojat.
Me tanssimme ja lauloimme ja meillä oli hirmuisen hauskaa. Maija Pappasen seurassa saattaa tapahtua mitä vain. Annalla ja Mikolla oli paljon parempi olo juhliemme jälkeen. Ja he menivätkin suoraan päätä isänsä luokse. Mikko tarjosi rahoja isälle, jota tämä olisi pannut ne pankkiin. Herra pankki hymyili. Pidä sinä vain rahasi, Mikko. Minä luulin, että toimin sinun parhaaksesi, mutta nyt tajuan, että raha ei merkitsekään kaikkea. Sinun iässäsi on pidettävä hauskaa. Ja tästä hetkestä alkaen aion viettää paljon enemmän aikaa teidän molempien kanssa. Ja herra pankki halasi lapsiaan ja lähti sitten tekemään heille leijaa. Koko pankin perhe lähti yhdessä puistoon ensimmäistä kertaa pitkään aikaan. He lennättivät leijaansa ja heillä oli oikein hauskaa. Tuulen suunta oli muuttunut ja kaikki halusivat lennättää leijaa. Minä taisin olla ainoa, joka huomasi, kun Maija Poppanen liiteli pois länsituulen viemänä. Näkemiin, Maija Poppanen! Tule pian takaisin! Super oppi huumilysti vekkuloistokainen. Sana taitaa olla hassu sekä pitkänlainen. Hauska se on kuitenkin ja varsin suomalainen. Super oppi huumilysti vekkuloistokainen. Vauvana en jakellellut, olin aivan mykkä. Isä sanoi, huijataisusta ei kukaan tykkää. Päivän päästä päätin olla aivan puhuvainen. Sanan hurjan päästi suustaa vauva kaunokainen. Super oppi hupillisti vekkuloistokainen. Sana jonka sanoin oli vähän pitkänlainen. Hauska se on kuitenkin ja nyky suomalainen. Super oppi hupillisti vekkuloistokainen. Kuljin maailmaa ympäri ja sattui kaikenlaista. Yöllä koin mä senkin, ettei aina päivä paista. Kun rikkaille ton herkkusanan lausuin, sattui niin, että sanan kuultua mut peitti aarteisiin. Super oppi hupillisti vekkuloistokainen. Sana, jonka sanoin, oli vähän pitkänlainen. Hauska se on kuitenkin ja supi suomalainen. Super oppi hupillisti vekkuloistokainen. Jos käännät kasetin, saat kuulla koko sadun uudestaan. Eikä sinun tarvitse kelata nauhaa takaisin.